nuoria. Osa nuoria. Käydään kukaan. Hyvä löytyy. Anna perään. Olisiko vähän kiva, kun se vähän aloittaa? Tilataan uutena muuten nyt. Kauneimmat ruusut jo sielun elämäni. Ne olin turvellut aikojen huviksi. Jos satun näille maille vielä tulemaan, niin ehkä tervehdyksen sulta saan. Sä annoit mulle tämän lauseen pienoisen. Sinä käppäsi tarjoit mulle virkaten. Sä riistit kaiken mun